Tervetuloa takaisin Gatesin studioon. Aleksi Nurminen on saatu myös tänne paikan päälle ja tulevaisuus ilmeisesti, Aleksi, se häikäisee. Kyllä, kyllä. No, siinä oli aika vakuuttava lopetus edellisessä ottelussa. Itse asiassa voitaisiin ihan tähän alkuun varmaan saada tuolta lähetysautosta näkyviin tässä se sun loppu. Ja sä voit vähän kertoa siitä, että mitkä oli tossa kohti tunnelmat. Oli ollut aika paljon puristamista ennen. Oli aika kova ressi lopettaa aika nopeasti. Ja ei siitä oikein tullut tuolta avoimessa kaardista mitään, niin päätin mennä tuohon lähelle tiputtaa noita kyynärpäitä. Yksi matka losukin ihan hyvin. Joo, kyllä. Ja siinä nähdään, kun vastustaja kääntyy tolleen kilpikonnaa ja ei suojaa enää itsensä järkevästi ja siinä kehätuomari keskeyttää. Tämmöisillä hetkillä, ja tietysti sulla tää Nurminen crew, joka on kiertää sun mukana aina, ja paljonko on väkeä tänään paikalla Nurminen crewta? Mitään tarkkaa lukemaa en tiedä, mutta kai niitä reilu 50 tuli tuolta Riksun suunnilta, plus tietenkin kaikki muut, ketkä on tullut omalla kyydillä, että onhan se hienoa, kun on oma armeija takana. Kyllä. Tuossa Aleksi sanoit haastattelussa kehässä, että maku asetti vähän paineita siinä yhdessä haastattelussa. Kuinka paljon sitä oikeasti kelaa, että nyt tämä on tehtävä nopeasti loppuun tänään? Ei siinä nyt oikeasti sinällään mitään paineittu. Et kiva, kun joku muukin luottaa siihen, mitä sanoo. Että onhan se kiva, että porukka epäileekin, mutta on se aina kiva, että on niitä tukijoita. Itselle sitten asettaa ehkä omanlaiset paineet oman pään sisällä. Sitä me ollaan tässä illan aikana Marsen kanssa moneen otteeseen, kun ottelijat kävelee tuossa noin ja ollaan tuolla selostamossa, niin mietitty sitä, että millaiset tavallaan perhoset siellä on vatsassa. Varmasti kaikki niin kuin käsittelee sen jännityksen eri tavalla. Eikä voida väittää, etteikö myös jonkunlaista pelkoa. Sitä ei välttämättä enää ehkä tossa vaiheessa, mutta miten sä käsittelet ne semmoiset isot möröt, mitkä tulee niin kuin sanotaan vaikka ennen ottelua ja silloin kun sä kävelet tonne, niin miten sä psyykkaat itsesi? No mä yritän vaan olla mahdollisimman vähän miettimät kaikkea negatiivista. Mä yritän miettiä kaikkea positiivisia juttuja, että minkälainen se matka tonne häkkiin on, kuinka paljon mä nautin siitä. Mä yritän nauttia mahdollisimman paljon joka ikisestä sekunnista, minkä mä niinku täällä pallolla ylipäänsä vietän. Saati sitten, että mä saan tehdä sitä mun rakastaman lajin kanssa. Että hyvin vähän annan ajatusta noille negatiivisille ajatuksille. Että kaikkea positiivista yleensä niinku mietin. Ei sille ole mitään pelkotiloi oikeastaan, että ihan pari prosenttia niin kuin jännitystä, että muuten yrittää vaan nauttia. Onko se tärkeää myös siinä harjoittelussa se nauttiminen, eli varmasti otellakseen tuommoisessa paikassa, niin pitää nauttia jokaisesta hetkestä siellä salilla? Kyllä, että no ehkä tärkeintä on pitää balanssi, että välillä pitää kärsiä hyvin vähän ja pitää nauttia ja sellainen hyvä tasapaino, ettei polta kynttilää molemmista päistä. Että sellaista fiksua tekemistä. Jos välillä tekee mieli pelleillä ja ottaa reenit ihan niin sanotusti perseelleen, niin sit ne tehdään niin. Ja sit taas on niitä päiviä, kun pitää skarpata ja painaa täysin. Että pitää kuunnella aika paljon omaa kroppaa ja vähän valmentajakin. Eli aina ei tarvitse puristaa mailaa niin sanotusti. Kyllä, että ei tarvitse puristaa. Et me ollaan paljon puhuttu coachin kanssa siitä, että ei kannata väkisin. Että ei tässä tarvitse niinku itseänsä millään alttarilla uhraa. Että ihan niinku hupiahan tää. Niin. No, sulla on isot suunnitelmat tulevaisuutta ajatellen. Mimmoiset ne stepit tästä on ja mitä tässä matkalla tulee tapahtumaan? Missä Aleksi Nurminen on? Sä oot tietysti tuore amatöörien maailmanmestari, mikä oli huikea suoritus. Onneksi olkoon siitä. Ja missä Aleksi Nurminen on 2 vuoden päästä? 2 vuoden päästä mä oon taistelemassa UFC-mestaruudesta, että se on aika selkeä. Mä haluan sinne mahdollisimman nopeasti. Silloin mä saan mun talouden oikeasti sellaiselle tasolle, missä sen on hyvä olla. Mä nautin vielä enemmän tästä tekemisestä ja sit siellä ehkä vähän hitaampaa edistymistä sitten. Että 2 vuoden päästä top 10 UFC:ssä omassa painoluokassa. Minkälaista sen verran vielä, että minkälaista se treeni nyt siihen sitä varten on? Kovaa ja fiksua, että asettaa aika tavoitteet, niin sit sä alat vähän niinku reenaa niiden tavoitteiden mukaisesti. Et sen takia mä en oo tykännyt tästä, että jäädään jarruttelemaan ja puhutaan, että pitää otella monta vuotta Suomessa, koska tää maailma on täynnä kovia ukkoja ja raha on siellä UFC:ssä, niin mä haluan sinne mahdollisimman nopeasti saa sitä fyrkkaa ja
sitten siellä ottelee niitä kovia äijiä vastaan. Et täällä on ihan yhtä kovia äijiä täälläkin, tai ketkä ei ottele UFC:ssä, niin se on vähän tyhmä lähteä sitten ottaa sellaista riskiä, että täällä häviäisi paljon pienemmistä rahoista. Että asettaa ne tavoitteet ja reenaa sen mukaisesti. Et nyt pistetään kovia tavoitteet keväälle ja syksylle vastustajien tason suhteen ja sitten sen mukaan reenataan.